Hei, yksi asia unohtuu mainita, ja mikähän se olisi voinut olla. Että Suomen kansa ensin, eli missä Samuel Gröningikin on ehdolla, niin ilmoitti, että ne, jos olisivat vaan tienneet, olisivat ottaneet mut listoille. Eli kyllä on vaan tämmöiselle vanhalle humanoidikauppiaalle käyttöön, ja sehän ei olisi ollut mun päätoimeentulo, vaan yksi vaan näitä, mitä mun piti tehdä, jotta mä pärjäisin tässä eliittijärjestelmässä niiden supplierina. Eli mä oon ihan rehtejä hommia tehnyt, ja me ollaan kaikki tätä kauppatavaraa orjuussa vaan vähän muuttunut. Ja kummallinen paikka on tuo eduskunta, että se on oikeasti graafisesti todella tarkkaan suunniteltu, ja siellä on mielettömän kaunista. Katsotaanpahan täältä vähän sen, niin tässähän nyt tämmönen istuntosali on. Katsotaan, että meneekö ihan oikein, joo. Siinähän meillä on istuntosali tuommoinen ja tuolla se on se puhemies. Ja sitten kun siihen vähän vedellään tänne viivoja, niin tulee kummia. Että ihan erikoinen paikka suorastaan, että mä yritän tällä kännykällä nyt jotenkin nähdä, mutta kas kummaa, siinä on ihan geometriaa. Kummallinen tuolla niin kuin silmä keskellä ja ihan tällaiset jakoviivat. Mutta kun en oo enää niin sanotusti jakoviivojen miehiä, tavalla tai toisella olihan mä varmaan 33 antaumukseltani, tai 32 skottilainen, niin ovet on kiinni. Mutta sitten tämmöinen pienpuolue kuitenkin ottaisi, koska niillä on järkeä ja ne haluaa oikeasti tämän maan tai alueen, voisi sanoa tämän geometrisen GPS-koordinaattipisteytyksen parasta. Ja hyvä niin. Mutta joo, kiitos kaikille, jotka olette tukenut ja kannattanut, mutta älkää kuitenkaan menettäkö toivoanne, mutta Dominion-järjestelmähän järkkää meidän vaalit ja unohtakaa se, että niille ne ei muuta mitään. Et se muutos pitää tehdä sun itse. Keskity kattoon ylöspäin ja etsi taivaan ukko ylijumala Elohimia. Ja hän se on siunaa niin kuin muakin on siunannut kaiken näköisillä ihmeellisillä asioilla, koska jokaiselle meille on varattu jotain tässä maailmassa, jotain erityistä. Ja mitä me itse kuvitellaan, niin se ei ole. Mä kuvittelin, että mun tehtävä on roudaa koksuu jostain konttia tänne. Ja höpö höpö, ei se ollutkaan. Mun tehtävä olikin olla tiedemies, mutta tuolla syvyyden ukolla, niin silloin aina väärä duuni kaikille. Toistan, väärä duuni. Ja usein se, mitä kuvitellaan, niin se on fiidannut sinne sun päähänsä. Eli etsi häntä ensiksi, kiitos Yahushua, niin hän sen sulle antaa sun palkkas siitä. Ja nyt taivaallista tuoksua kaikille.